Jos Harjoisilla tehdään lähes 20 miljoonaa kuinka monta pizzaa siellä tehdään vuodessa? Perässä reikä. Kuinka monta pizzaa on olemassa? Hei, nyt se puhelin pois. Se sanoo, että... Haista sinä mursu passi. No se valehtelee. Din din din. Väsyttää. Ihan oma syy. Ja se niin. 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 Niin ne sai. Sattuu munaviin. Pidin ovea kiinni.